kutsu. Mut ei kutsu ainiaan. Jeesus sua nyt kutsuu, mut ei kutsu ainiaan. Sä mitä hälle vastaat, on tärkeämpää kuin sä luuletkaan. Sä olet kuullut äänen, hellän mutta voimakkaan. Olet kuullut äänen, hellän mutta voimakkaan. Sä mitä hälle vastaat, on tärkeämpää kuin sä luuletkaan. Täynnä syntiä, vain Jeesus voi sen puhdistaa. On syömessä täynnä syntiä, vain Jeesus voi sen puhdistaa. Sä mitä hälle nyt vastaat, on tärkeämpää kuin sä